Milloin olisi aika päivittää yrityksen verkkosivut? Oletko koskaan käynyt yrityksen verkkosivuilla ja tuntuu kuin olisit aikamatkannut 90-luvulle? Vastaavia vanhentuneita verkkosivustoja löytyy netistä yllättävän paljon, etenkin vanhemman polven yrittäjistä. Mutta mistä sitten yrittäjänä tiedät, että on tullut aika heittää hyvästit sivuillasi pyöriville GIF-animaatioille ja tuoda verkkosivut vihdoin tälle vuosituhannelle? Tässä artikkelissa tarkastelemme esimerkkejä siitä, milloin ja miksi yrityksen olisi hyvä aika päivittää verkkosivunsa. Jos sivustosi latausaika laahaa hitaammin kuin etana talvihorroksessa, se on ehdoton merkki siitä, että on aika päivittää sivustosi julkaisujärjestelmää ja lisäosia. Kärsimättömät käyttäjät eivät jaksa odotella sivujesi latautumista, vaan suuntaavat kilpailevan yrityksen sivuille nopeammin kuin ehdit sanoa lataamisongelma. Toinen hyvä syy päivittää verkkosivustosi, jo pelkästään yrityksesi imagonkin kannalta, on se, jos sivustosi näyttää ulkoasultaan siltä, kun se olisi vielä internetin syntyvuosilta, eli 90-luvulta. Vaikka nostalgia onkin hieno asia, asiakkaasi saavat paremman kuvan yrityksestäsi, kun se vastaa ulkoasultaan ja imagoltaan nykyaikaista yritystäsi. Ajattele verkkosivusi niin, että etusivusi toimii yrityksesi näyteikkunana ja digitaalisena käyntikorttina. Toimivuus mobiililaitteissa on ehdotonta. Aikoina, jolloin kaikki ihmiset tuijottavat mobiililaitteitaan, yrityksesi nettisivut löytyvät kirjaimellisesti potentiaalisten asiakkaidesi taskusta. Tämä on ehkä suurin seikka, miksi yrittäjät päivittävät viimein kotisivujaan nykyaikaisempiin järjestelmiin. Sivujen mukautuvuus. Eli jos verkkosivusi eivät skaalaudu oikein mobiilinäytöille ja muihin laitteisiin, vierailija joutuu zoomailemaan sivuja ja niiden käyttö menee todella hankalaksi. Tämä on ehdoton merkki siitä, että on aika päivittää kotisivut. Rikkinäiset linkit ovat myös hyvä viite siitä, että sivut tulisi päivittää. Vanhentuneet linkit voivat antaa vaikutelman siitä, että yrityksesi ei välitä tarpeeksi yksityiskohdista, mikä vaikuttaa taas yrityksesi luottamukseen ja uskottavuuteen. Viimeisenä seikkana voisi mainita, että jos kilpailevat yritykset ovat päivittäneet verkkosivujaan ahkerasti ja sinun sivustosi näyttää edelleen samalta kuin aikoinaan valmistuessaan 90-luvulla, olisi ehkä aika tarttua toimeen. Kilpailu on armotonta ja pelkästään jo tietoturvaseikkojenkin takia verkkosivut tulisi pitää nykyajassa ja päivittää niitä säännöllisesti. Tässä siis vain muutamia syitä, miksi yrityksen olisi hyvä pitää verkkosivujaan ajan tasalla, ja listaa syistä voisi jatkaa vielä pitkälle. Mitä siis vielä odotat? Kun päivität erottuvat ja modernit verkkosivut yrityksellesi, pidät huolen siitä, että pysyt mukana verkkomaailman standardeissa ja takaat myös sivustosi turvallisuuden ja hyvän käyttökokemuksen vierailijoille. Klikkaa alla olevasta linkistä itsesi Mediapisteen sivuille ja ota yhteyttä, niin tuodaan sinunkin yrityksesi verkkosivut nykyaikaan.